ainakin jäät. Täällä on Eelillä kaloja. Semmosia ahvenia. Miten saat irrotella? Ei se, eli silloin kun kamera käy, niin kalat ei nappaa tai ainakaan pysy kiinni. Se on kyllä aina. Nouseeko ne pilkin mukana ylöspäin? Ei. Vähän. Annapa olla välillä ihan paikalla. Sitten laske ihan hittaasti alaspäin. Säreet tykkää tuommoisesta alaspäin menevästä toukasta. Ei ne eli ota, kun kamera on käynnissä. Pakko sammuttaa. Mikä sinne iskee? Onko niillä hauki mormiskossa? Varma. Ei mikään helvetti. Nyt jos on ahven, niin on kyllä aivan kauhean irtos. Se oli hauki, se liukupilkissä, kato se on liukunut ihan tänne alas. Niin. Kokeillaanhan jigillä, tulisiko mitään muuta kuin hauki. Pikkuahvenet käy kattamassa sitä. Pikkuahvenet käy kyllä katsomassa jigiä, mutta ei siihen ota. Eeli nyhtää morrilla pientä ahventa. Ja särkki. Kyllä niitä kiinnostaa tämä jigi, mutta ei ne ota siihen millään. Vaikka ei joku 7-senttinen jigi, mutta ei. Koko ajan nousee kaloja kahtomaan. Sitten ne painuu tuolleen pohjiin. Mikä sieltä nyt tuli? Nyt on kyllä hauki. Vai monta pientä ahventa? Olikin monta pientä ahventa. Ei kun oli se hauki. Oli se hauki. Eli hauki. Haukihan se oli. Oi, ei oo kyllä mikään ihan pieni hauki. Oi. Tuu äkkiä. Onko
sillä sohjokau? Eikö se on siun? Anna se nostokoukku. Ota siitä teränsuojus pois. Pidennä se varsi. Tää on oikeesti 2 kiloa varmaan. Hohoho. Siinä on Eelille paistinkala. Onko kamera edes päällä? On. Toivottavasti se kuvaskin jotta. Semmonen hauki sieltä nousi. En tiedä kuvasko tuo GoPro. Se tilttailee taas koko ajan. Kun on 4 astetta pakkasta, niin ei se toimi. Kyllä paska vehe. Varmaan 2,5 kilon hauki. Semmonen mötkö. 8 metrin syvyydestä nousi pilkki. Ahven pilkillä eli. Enemmänkin haukipilkille. Tän kokoinen ahven kun saadaan, niin sit ollaan tyytyväisiä. Siellä on noita pikkukaloja kyllä. Ei ihme, että haukiakin on niin paljon. Elikin haluaa tulla haukipilkille. No eihän sitä tiedä, jos siltä joku sattuma ahvenkin sattuisi tulla. Kokeillaanhan mormiskolla mitä nämä kalat on täällä pohjan lähellä, kun ei noita iso eikä piene ikinä. Heti sieltä noussuu kaloja. Ottaako ne edes mormyskkaa? Kävi nykäisyllä. Joku ihan pieni. Ahven. Eli on vaihtanut morrihommiin takaisin. Tulee kalaa. Aivan pieni ahven. Eihän se nyt ole lähellekään maailman pieni. On kamerassa lämmin akku, niin tämä taitaa jopa toimia. Iskukoukkukala vai purkkisärki? Vai karkuutus? Sehän nyt kiepsahti siihen ympäri. Nyt taitaa kyllä siimahässäkkä olla valmis, Eeli. Pohjassa elämä. Kun me kohta otetaan kaakaota ja leipää. Vaikka. Nyt taitaa olla isojen särkien parvisi. On ne kyllä tosi paksuja särkiä. Ei ihme, että hauvetkin viihtyy täällä. Uusia lättänöitä. Paksuja kumminkin. Kyllä muuten Eeli kiskoo nyt kalaa.
Oi, vielä isompi. On särjet syönnillä. No on. Tuulee se silti. Mm. Saadaankohan me tätä syksyä? Toivottavasti. Se on penssa. Kato. Ai ai. Semmonen viritys, eli päästään makkaran paistaa. Siinäpä ne sihisöi. Hyvältä näyttää. Onko kylmä? Päästään syömään, mutta onko kylmä? Vähän. On täällä jonkunlainen viima kyllä. Onko hyvä? Oh. Jälkiruoka. Taisi tulla semmonen kurmea reissu tästä meidän. Kakku puuttuu. Tuolla ne käy sitä jikiä ihmettelemässä. Mutta kun ei ota. Oi oi oi! Ahven! Kato mikä möllykkä! Nyt on iso. Nyt on iso ahven. Oi oi. Me luulin, että hauki tulloo pohjasta. Jestas miten kaunis ahvi. On kokkoa ja tosi hienot värit on kyllä. Ihan valkoinen maha ja parasit evä. Todella hieno kala. Jes, mikä ahvi. Oiskohan jo 40 senttiä? Vois olla. Taitaa olla. Mm. Jes. Upea kala. Ja upea väri. On. Lähettääkö autolle päin? Joo. Aikamoinen railo siinä. Jäät on noussut ihan pystyyn. Katsotaan miten vihreän näköistä vettä, kun se on niin kauhean kirkasta. 7 metriä on näkösyvyys. Se on aika kirkasta vettä. Semmonen reissu. Mm. Pari ihan hienoa kallaa. Niin. Kannatti taas lähteä.